Morjens, murmeli. Tervetuloa, murmelin keittiöön. Siinä on leikattu makkaraa. Tehdään kamera sinne kaupaan. Kuvataan tää. Täällä nyt on 5 kiloa perunoita, 4 pussia noita hernemaissipaprikoita, pari isoa sipulia, varmaan 8 lihaliämikuutiota ainakin. Kunhan nyt ensin tää kestää meinaan aika kauan lämmetä. Niin lisään makkarat sinne. Puukkokin pitäisi voida terottaa. Ottakin se seuraavaksi kohteeksi. Tämä on mun keittiöveitsi. No niin, mutta ei mitään. Näin tavataan, nähdään. Moi.